Niin, meikäläinen tuli justiin kotiin päin tästä ja oikein mukavaa iltaa. Ja meikäläisen täytyy postipaketti hakea huomenna ja sitten meikäläiselle pärähti taas tämmönen Pirkanmaan käräjäoikeus. Pisti tommosen haasteriitalapun taas tulemaan, haasteriitalappu. Pitää laittaa toi lappu menemään taas, että ne on nähnyt, että mä olen saanut käräjäoikeuden kirjeen. Että mä en ymmärrä, kun ne jaksaa vaan käräjäoikeus laittaa meille noita paskalappujaan. Koko ajan, kun ne tietää, kun ne ei vaan tajua sitä, että mä en mitään maksa. Mitään käräjä, mitään tommosta, en maksa, ja niihin pyyhitään persettä niillä lapuilla. Ja nyt on hyvää musta viinimarja mehua. Huhku on hyvää. Joo, hyvää on. Ja mä kerron teille, luetaan kohta kaksi tämmöstä. Niin ja sitten mun on tossa kassillinen tollasia akuankkapokkareita ja sitten on yksi Tex Willer-lehti siinä. Siinä on sitten, mä menen kohta suihkuun ja ihan kohta menen suihkuun tästä sitten. Pörähdän kohta pesulle. No, mites tää nyt tänne menee? Jatkaa nyt hetki. Tää on hankala saada tää juttu tänne toimimaan, niin. Noin, nyt se toimii. Jep. Kyllä se toimii. Noin. Jep. Kipasin veskis. Laitetaan toi nyt, että toi pysyy. Mikäs likainen jälki tossakin housussa on. Joo, katsotaan mitä kirjettä joku on paiskannut jollakin kirjeellä. Voi olla, että kirjettä ja lappua, mitä tuossa on nyt tullut kaksi tällaista lappua on tullut. Toinen on pehmeämpi ja toinen on vähän kovempi. Katsotaan mitä niissä on. Avasin ne valmiiksi, niin voi sitten katsoa. Tässä on tämmöinen toisenlainen lappu, mitä tässä lukee. Tämän voi lukea videolla. Heinillä 2. Lähetin sinulle kirjeen ja kortin. Voitko vastata kysymyksiin? Videolla sait kuitenkin korvaukseen niistä ja kiitos. Hyviä videoita teet. 5/5 esittää Suomi 100 vuotta. Kiitoksia. Katsotaan minkälaisen kortin se joku. Katsotaan mitä sieltä tulee, mikä tätä tulee, yhtään en tiedä, tai joku kova juttu täällä on. Katsotaan mitä täällä tulee. Noin. Täällä on tämmönen Mauri Kunnaksen hauska kortti. Kiitos tällaisesta kortista. Hauska Mauri Kunnaksen Koiramäen kortti. Hauska. Tää on ihan, nää Koiramäki on aina hauska. Se on aina Mauri Kunnaksen tää Koiramäki on ihan 5/5. Mitäs täältä tulee? Täällä on joku lappu, kirjelappu, luetaan se. Täällä on joku kirjelappu, luetaan se ja sitten katsokaa mitä muuta täällä on. Mitäs tässä muuta sanotaan? Moro, mitä mies? Lupaathan vastata kirjeen kysymyksiin. Kyllä. Kiitos näistä. 15 euroa toimintaseteliä. Kiitos näistä, tulee kyllä tarpeeseen. 15 euroa toimintaseteliä. Iso kiitos, kyllä iso kiitos. Katsotaan mitä tähän lappuun on pajautettu, niin vasta katsotaan sitten tästä nopeasti. Ihan mahtava ilma on tänään. Saa ja pitää lukea videolla. Hei Niilo 22. Olen tässä katsellut pidempään aikaa videoita ja moni asia tuppaa ihmettymään niistä. Voisitko tehdä videon ja vastata näihin kysymyksiin? Voit aivan pilkkana pitää kirjeeseen mukana tuletta laitoksen kiitoksia. Eli yksi. Harmittelet usein videolla siitä, kun kuukausi sattuu, kun vaihtuu keskellä viikkoa. Mikä takia näin? No se on vaan meikäläisen tapa. Ei siitä sen enempää. Se vaan on tullut videolle se juttu. Mutta ei se mikään, se on vaan juttu.
Tämä on täysin normaalia, että näin sattuu tapahtumaan. Kyllä mä sen tiedän, että se on normaalia. On ylipäätään suuri poikkeus, mikäli uusi kuukausi sattuisi alkamaan maanantaina, niin se pitäisikin se sattuu niin kuin kävi uutena vuotena, että uusi vuosi alkoi, uusi kuukausi ja viikko alkoi maanantaina, kun uusi vuosi, joulukin oli sunnuntaina, silloin se menee oikein. Mutta ensi sitten taas siellä niin, ja sitten se jatkuu näin edespäin. Se on vaan tehty niin. Se vaan harmittaa ja sille ei vaan voi mitään. Mitä luulet, tuleeko hallituksen päättämä työttömien aktiivisuusmalli vaikuttamaan sinun arkeen mitenkään? Ja jos vaikuttaa, niin miten? Mä en tiedä aktiivimallista yhtään mitään. Mä en tiedä, vaikuttaako se mitenkään työttömiin vai meikäläiseen ylipäätään. En tiedä niiden aktiivimallista, mitä ne on keksinyt työttömien pään menoksi. Niin siitä mulla ei ole mitään käsitystä. Että ne kai yrittää saada työttömät niin saatanasti sinne töihin. Mutta se pitäisi lähteä omasta itsestään kiinni, että halutaan töihin. Ei muitten pakotettuna. Silloin siitä ei tule mitään. Jos joku muu pakottaa, että tee sitä, tee tätä, niin se ei toimi. Se pitää itsestä lähteä se kiinnostus, niin silloin se toimii. Muitten tolla pakottamana se ei toimi. Se ei tule toimiin ollenkaan. Se ei tule koskaan toimimaan se, että joku muu pakottaa sun tekemään näin ja sanelee sulle, että sulla on tällaiset työajat, tällaiset ajat. Sun pitää olla tähän kellonaikaan tossa. Sun pitää lähteä, sä pääset kotiin, sä voit lähteä siihen aikaan pois. Ja sä menet sinne siihen aikaan, niin se ei toimi. Se pitää itsestä lähteä se asia. Se ei tule, että toi joku muu sanelee sun, miten sä menet, miten sä liikut, mitä sä teet, niin se ei... Ketään ihmistä ei voi pakottaa ja määrä. Ihminen ei ole mikään, ketä määräillä. Ihmistä ei voi määräillä. Mutta ei siitä sen enempää. Se ei vaan, mä en tiedä vaikuttaako se meikäläiseen mitenkään, kun minä en aktiivimallista tiedä yhtään mitään. Miten elätät itsesi? Millaisia tukia saat yhteiskunnalta? Ihan ne normaalit tuet, mitä kuuluukin saada. Työmarkkinatuki, asumistuki, ajattelitko pyytää taloudellista tukea äidiltäsi? En ole pyytämässä vielä pitkään. Mä sanoin, että en ole pyytämässä. Hän on kuitenkin ilmeisesti töissä vai eläkkeellä. En ole pyytämässä. Minkä takia et pysty käsittelemään asiallisia kritiikkiä virallisi suhteen? Mä en ole, kyllä pystyn käsittelemään, mutta paskaa ei tarvitse paskaa, jos voi sitä paskaakin olla, niin mä voin vastata saman lailla, miten on kirjoitettu. Näin. Kun se ei ole kunnon kritiikkiä. Se ei ole kritiikkiä se, kun kirjoitetaan mene töihin tai fraakille X. Siinä ei ole kritiikkiä, se ei ole kritiikkiä, se on paskaa. Semmoinen kirjoittelu on paskaa. Se ei ole kritiikkiä, että huudetaan, kirjoitellaan, mene töihin, sitten yhteiskunnan loinen. Niin ne ei ole kritiikkiä, vaan paskaa. Ymmärtäkää, paskaa on sellaiset kirjoitukset. Se on paskaa. Näin, sitten minkä takia... Hermoinet videolla siitä, ettei ole aikaa tehdä sitä ja tätä. Ylipäätään työttömillä kuuluisi olevan aikaa tehdä kaikenlaista. Ei, se ei ole, aikaa ei riitä vaan, se vaan on näin. Minkä takia et voi ulkoilla sateella? Oletko kuullut sadevaatteista? Tiedän, mutta meikäläinen ei ole. Mikään sateen ystävä. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa sateessa ulkoilu. Ei voisi vähempää kiinnostaa laittaa sadetakkia tai sateenvarjoa ulkoileen. Niillehän nauris
Naurismaan aidatkin nauraa niille, kun mä lähden ulkoilleen sadetakki tai sateenvarjon kanssa. Niin se ei ole meikäläisen juttu. Se ei ole vaan meikäläisen juttu se, että mä sateessa ulkoilen. Se ei vaan ole meikäläisen juttu. Mua ei voisi vähempää kiinnostaa sateessa liikkuminen. Kun ei sitä kukaan muutenkaan maksa mitään. Jos mä ulkoinen sateessa, niin sitä ei kukaan maksa mitään. Mutta ei siitä sitten sen enempää. Ei kaikki tykkää kaikista. Minkä takia kuvaat? Miksi kuvaat järkkärillä, mutta automaattiasemassa? En mä kuvaa millään järkkärillä. Mä voin sanoa, että missä se nyt menee tossa. Ottakaa wait, mitäs järkkärillä. Jää, mä otan sen toista kautta. Se ei kuulu ottaa tältä puolelta. Sanotaan tältä puolelta. Tällä minä en videoita kuvaa. Tällä en kuvaa videoita. Tällä järjestelmäkameralla en kuvaa videoita. Sillä mä en kuvaa. Mä kuvaan videot. Tällä GoProlla tai se tällä videokameralla, millä mä just kuvaan nytten. Sillä mä kuvaan, tai sitten tuolla toisella, hetkinen. Välillä on kuvannut tämmöisellä kameralla, kuvaan videon joskus. Jonkunlaisen videon. Sitten mä kuvaan tällaisella vehkeellä, se ei pysy toi luukku kiinni. Tämmöisellä vehkeellä kuvaan videoita välillä. Enkä millään järkkärillä, millään järjestyskamera, tällä isolla tuollaisella, sanotaan filmikameralla, millä mä otan valokuvia. Tällä minä en ota videoita, minä en tällä kuvaa. Vaan tällä otetaan valokuvia, ei videoa. Ei video tällä. Kun ei toi oo videokamera kuitenkaan. Sitten. Miten on mahdollista, että sulla kestää aamut niin kauan, keität ja juot kahvin yli tunnin itse, pääsen sängystä pihalle 15 minuutin sisällä heräämisestä. Mä sanonkin, että mulla menee, kun mä herään, niin mulla menee 25 minuuttia heräämiseen. En mä herää 15 minuutissa ja juo kahvia saman tien. Tiukkoja kysymyksiä, mutta koita kestää silti, arvostaisi vastauksia. Ei nää nyt kovin tiukkoja kysymyksiä ollut mun mielestä. Nää on ihan normaaleja kysymyksiä. Ja tarkoitan sitä tässä lopussa. Miten menee yli tunti? No meneehän siinä yli tunti siinä kahvinjuontiin, kun meikäläisellä heräämiseen menee se melkein se puoli tuntia, kun mä herään. Lasken nyt, puoli tuntia juot kahvia. Tai 15 minuuttia. Mä en hörpi kahvia. 2 kuppia kahvia mä juon, niin mä en niitä hörpi kuumana naamariin. Mä juon niitä ihan rauhassa kahvia, enkä hörpi niitä saman tien kitusiin kuumaa kahvia ja lähde saman tien liikenteeseen. Sen takia mä heräänkin aina niin hyvissä ajoin, että ei ole kiirettä. Kiireessä kun lähtee, niin se on kiire on perseestä. Pitää olla rauhassa aikaa tarpeeksi. Ensiksi herätä rauhassa, että sulla on aikaa herätä kunnolla. Ja sit laittaa ne kahvit rauhassa valmiiksi. Ei sillä, että sun pitää herätä 15 minuutissa
pukee päälle. Äkkiä käydä vessassa. Sitten sun pitää jo saman tien juoda kahviakin jo. Miten sä kerkiät 15 minuutissa herään ja juomaan kahvia? Et mitenkään kerkiä 15 minuutissa juoda kahvia. Sä kyllä voit herätä 15 minuutissa, mutta et sä juo jo silloin kahvia. Sen takia mä juon sitä ihan rauhassa ja nousen sen takia aina hyvissä ajoin ylös. Ettei ole mitään kiirettä herätä rauhassa, laittaa sänkykuntoon, avata verhot, käydä vessassa, laittaa vaatteet päälle, pistää mä laitan ponnarin, dödöt kaikki, käy ihan rauhassa, laittaa kahvi tulemaan rauhassa. Siinä on aikaa, ainakin tunti tai enemmänkin aikaa touhuta. Se on se juttu. Kiitos hyvistä kysymyksistä. Ja ei muuta kuin, oliko tässä tarpeeksi jämäkät vastaukset näihin kysymyksiin. Ja kiitos vielä kerran tästä toimintaseteleistä. Tuli meidän tarpeeseen. Kiitos siitä ja ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa sinulle ja muillekin myös, eli kiitoksia. Ei muuta kuin, jos vastaukset kelpasi, niin ole hyvä. Tässä tuli vähän näitä vastauksia, niin ei muuta kuin kiitoksia ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.